Joo, morjesta. Etukartani viimeisen laipan koneistusta. Kun täällä pultireikien kohdalla oli pultit kuollut löysää, niin olen mennyt kuopalla. Tää on tämmöinen pulttupalasi muutenkin. Oli mennyt kulunut kuopalla, kun pultit on löysällä ja siihen hiukan nitkutellut. Niin tässä on nää pinnat suojaksi. Se on varmaan aika hyvä nyt. Ei näy enää tuolla pultireikien ympärillä tummaa. Se saa olla semmoinen. Katsotaan tuolla pöydän vielä. Jeps, jops. Tässä on tämä äsken jyystetty. Niin kuin näkyy, tää on kyllä aika dörttää laittaa silleen surkias kunnossa, kun täältä on palasia lohkeillu. Tätähän ei sit saanut toista päin sorviin mitenkään. Tää laippa tasopuoli piti ihan vaan sitten lamerilla aikana putsata. Putsata koittaa saa se silleen, ettei se kanna mistään pistemäisesti. Tässä on tämä etuperän etunavan kulmalaitteen puoleen laippa. Se nyt on sorvattu tuosta tasopinnastaan. Siitä muutama kymppi piti ottaa pois. Samaten ohjuri olakkeet piti ottaa vähän pois. Ulkopinta on siistitty. Ja samoin kuin tää pulttien puoli. Kun täällä oli kans oli niinku kulunut. Sillä tuli kuopalle. Vaikka tuosta muuten lähti, niin pulttien ympärille jäi ruskiaa. Piti vetää se suoraksi. Ja siinä ehkä puolen millin maksimissa lähti. Sen tähden, ettei pultti jää kantamaan jostain, pultin kanta, mutteri jää kantaa jostain reunalta ja sit panttaa sitä vinoon. Niin jos niin jää, niin silloinhan se ei tule pysymään. Ei paljon tarvitse venahtamista, kun se on löysällä. Mutta tämähän tarvitsisi kyllä saada uusi melkein. Tai no on tässä nyt korjattamista kyllä. Stefa-pinta. Mä sitä hiukan santamaperin tuossa sorvis. Putsaan kyllä tää on niin surkia, että ei tää kyllä varmaan öljyjä pidä. Mut parempaakaan ei oikein pysty. Toi tarvitsis sorvata ohuemmaksi ja tehdä lämpösovite holkki siihen päälle. Ja sitten jyystää vaikka oikeaan mittaansa sen jälkeen. Tää oli kyllä aika loppu tää ristikko. Melko ovaaleiks on nuo tapinpää kulahtanut. Onnes nää kupit. Ei ollut kulunut puhki. Niin noit. Noita. Lenkit on säilynyt. Nämä korvakkeet on säilynyt. Ehyvenä, ettei on joskus nähnyt jotain traktorin nivelakseleet, kun kuppi kulunut puhki. Sitten on täällä näin lenkis 2 millin kuoppaa. Semmoisen ei paljon vaihtoehtoja kuin uusia, mutta näitä kun ei saatana uusia saada. Tähän nyt tarvitsisi enää muuta kuin tonne sorvataan se olkki tuohon pooripäähän. Ei sekään nytkaan auhiasti enää pelasta, kun toi on niin väliäksi kulunut toi poori. Sekä täältä että tuolta akselista, että mä tarvitsisin tämmösen terveen toin
Akselin terveen. Ja oikeastaan vaikka tämänkin. No tämä nyt on tietysti, tämä nyt pystyy holkittamaan mun. On täälläkin reijät soikiaks kulunut, että ehkä tämäkin olisi, jos sattuisi löytymään, niin voisi olla ihan ehkä vaihtolista, jos sopivasti löytyy. Nää nyt tarvitsee tosta noin vielä sovittaa. Tässä on semmonenkin hauskuus, että tää pulttijako ei ole tasainen. Mutta osa näkyy, toi on lyhyempi. Pistän tohon niin, että tuolla on pultireijät. Valo paistaa just huonosti. Pultireijät kutakin kohdalla, mutta jos mä pistän pykälän sivuun tuossa noin, niin tuolla ei ole reikää näkyvissäkään. Sitten kun tää vielä alkoi tää ollut löysällä. Löysällä tämä pulttilaippa liitos tässä näin. Se on syönyt myöskin tätä ohjuriolaketta hiukan väljäksi, että se ei ole ihan jämpti. Siinä on ehkä puolen milli klappi, ehkä enemmänkin. Mutta sillä ei nyt voi mitään. Mutta täällä sorvaus touhulle näillä, niin kun nämä pinnat, pultikannan alle jäävä pinta, mutterialle tuleva pinta, tuo välipinta olisi tasaiset, niin koitetaan nyt optimoida sen laipan pitokyky sen verran, mitä tähän pystyy. Ja tuossa kun keskiviikkona, eilen keskiviikkona, kun tuolla huittisit kävin, toin samalla 12 pultteja, kovia pultteja. Missä olisi pultis tyves suoraa osuutta niin, että se menee tuon molempien laitteen osuudelle, ettei koota tämmöisillä 8-8 pulteilla täyskierteisillä, mitä tuolla oli. Niin. Ja tämmöiset siellä pidee varsinkin, kun siellä sitä kuularyskukepaan käymää itse saumaa sun muuta, niin tasopinnat ei ole kunnon täsmääviä. Niin, ei tämmösiä. Tuossakin on tuommoinen täyskierre pultti, niin on se siellä vähän se hierontunut ohkaisemmaksi. Niin. Vähän tämmösiä tuommoinen laippa tuu pysymään. Tässä kans sama juttu. Aika lailla on kulahtanut, kun laippa kun itkuu sieltä. Ei taatustu pysymään, mutta jos se nyt tuli pysymään, tosiaan näitä 12 kuusiokanta pultteja ja otin samalla sitten kovia muttereet silleen, että saa vetää kunnolla kiinni ja tuplamutteri pultin päähän. Mutta toi nyt pitää tosta noin koekoota. Nää pultit ennen kuin ja merkata asento, katsoa kaikki menee kohdalla tai reikäänsä ja merkata laippa-asento toiseen laippaan ja ennen kuin kokkoo sitä tähän ristikkoon paikalle. Tässäkin oli muuten aika perhana homma, kun tai jotenkin vähän murjottu, niin joka lenkkiin sai porakonnielia kovametalliviilan kanssa. Pikku papru laikalla putsi, että sai ne kupit sieltä ulos. Eiköhän tämä tästä. Jatketaan sitten myöhemmin taas.